Kaikki varmasti muistaa, kun Paavi otti loparit tuossa viime pääsiäisen aikaa, mutta harva tietää syyn, miksi se otti loparit. Mutta mä tiedän. Ja laulan sen nyt teille. Paavi kävi kentakissa virka-asu yllä. Ei ollut vaihtovaatteita, yksi kerta riittäis kyllä. Matkan piti alun perin olla hyvin nopea, koska Paavi ei jaksanut esittää nyt popee. Piti käydä oikomassa moppitukan puheet. Paavi mainas mielessänsä mokomatkin luteet. Lentokone laskeutui ja takaovi aukes. Näky oli uskomaton, mieliala laukes. Vastassa ei ollut häntä ainuttakaan päätä. Paavin päätä huimasi ja sydän tunsi jäätä. Hänhän oli Paavi, miten näin saattoi olla. Nyky-Amerikka oli aivan rappiolla. Paavi täysin masentui ja osti korin kanaa. Ei vaivautunut julistamaan edes isän sanaa. Hän veti sitten suutuksissaan kanakorin päähän ja meni tekemään tuttavuutta paikallisen säähän. Paavin tuli kuteissaansa järkyttävä hiki. Hän riisioitis vaatteensa kuin kalvorekin viki. Ilkosillaan tuli heti helpottunut olo ja naiset katselivat, että onpa tuolla molo. Mutta katelliset miehet nostivat heti kanteet ja käsiraudat vangitsivat paaviraukan ranteet. Poliisi ei ymmärtänyt Paavin mutinaa, koska Amerikassa ei opetettu latinaa. Paavi teki tuttavuutta paikalliseen selliin, kun vakiasukas tuli takapäin helliin. Paavi sanoi, joudut vielä kadotukseen hintti, ja Sodomasta, Gomorasta, kaikesta hän intti. Tyypin nivusista karkas heti kaikki veri, vaarihan se hourali, kun vuosi olis eri. Paavi huusi vartijat, päästäkää mut ulos, mutta arvatkaapa mikä oli lopputulos. Paavi sai rautapallon roikkumaan nilkkaan ja joutui tottumaan kanssa vankiensa pilkkaan, kunnes sellin ovelle ilmestyi yksi kundi, jonka viime duuni oli gunnareiden rundi. Se sanoi, jäbä, et sä soita siinä yhdessä bändis, oot vapaa heti lähtemään, jos annat mulle händis. Paavi pääsi pakoon niin kuin koira veräjästä, väärin ymmärryksen avulla nyt pälkähästä. Hän astui ulos kadulle ja oli vapaa mies, vaan mitäpä nyt tekisi, hän mietti otsa hies. Paavi mietti mielellään, hän täällä vaikka elis, vaan mikä on tuo ääni, on kuin taivas jyrähtelis. Eikä hetkeäkään mennyt, kun iski salama. Asialla oli suutahtanut Jumala, joka tivas heti, että mitä Paavi täällä duunas. Paavi vastas, että imago on vähän puunas. Isä sanoi, herä nytten vitun paviaani, sun taitojasi epäilee koko Vatikaani. Siellä alkaa varmaan kohta vallankumous, kun särky nyt on hengellinen uskon lumous. Lööpit sanoi, että sä oot ehkä vale paavi, tuu takas ennen kuin alkaa uusi konklaavi. Paavi mietti vähän sitten, sanoi, arvas mitä, tästä paska virasta en enää välitä. Tällä kellon lyömällä mä otan lopputilin ja päästän valoilleen mun sisäisen pedofilin. Ehkä löydän itselleni jonkun kuoropoitsun, jonka yllä langetan mun katollisen loitsun. Isä raapi partansa ja lausui kirosanan, joka loihti esiin itse vanhan piruparan. Nopeasti pääsivät he hyvään sopimukseen, jonka myötä Paavi joutui ikikadotukseen. Tämän myötä planeetalle tuli maailman rauha, kun sopasta poistettiin sankarimme kauha. Nyt Paavi tekee helvetissä vastaanottotöitä, ja mana näitä pirun loihtimia räpylöitä. Ei enää pysty sormilla Paavi laskemaan niitä sieluja, jotka laskeutuvat manalaan. Vihtahousu polttelee nahka sikaria ja pitää Paavin kaulalla kultatikaria. Kuten huomatte, ei oo aina Paavillakaan easy. Kiitos, että kuuntelitte tätä riimibiisiä. Nyt on laitettava tälle ilollekin loppu. Muuten palaa soittajilta pinna sekä proppu. Muistappa tää tarina tai joudut vaikeuksiin, jos ikinä sä menet kentakin. Kiitoksia. Tässä oli mun settini. Levyt alkaen 2 eurosta 5 euroon. Löydyn Facebookista ja Spotifysta ja annetaan vielä isot aplodit, koska seuraavaksi...